Herra kapteeni, eikö kuolemaan tuomitulla ole mahdollisuus esittää viimeinen toivomus? Kyllä näin on. Sitten mä haluaisin sellaisen hauskan lopun. Jos mä esittäisin semmoisen muutama hassun kysymykseen, se on niin kuin sanaleikin, niin lähdette sitten mukaan siihen sitten. Täysin Kyllä. innoa. No, kysykää pois. No, asiasta toiseen. Käykö teidän kello? Kyllä. Ai, no pyytäkää käymään meillekin. Pyytäkää käymään. Muuten pidetäänkö teillä mattoja lattialla? Kyllä pidetään. Ai, meillä ne pysyy pitämättä. No, sano takka. Takka. Sulla on housussa kakka. Kakka. Sano kissa. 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 Ettei vaan saappansa pissa. Sano kaska. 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 Sulla on housu. No. Kuoli. Ja vielä hymyhuulilla. Taakse, poistu! Paska.